mieleen tämmöisiä omituisia tarinoita, hienoja juttuja. Siis Saara just tuossa aamulla selitti mulle, että mä olin kuulemma unissani selittänyt jotain porkkanoista ja kaikkea muuta hauskaa, niin justiinsa keskusteltiin siitä, että mitä me kaikkea niinku höpötellään, niin toi mun iskä just sanoi, että välillä kun se menee tosta niinku ohi, niin minä ja Saara kuulemma unissaan keskustellaan toisillemme. Ei siitä niinku mitään selvää saa, mutta siis kuhan huuellaan toisillemme. Niin mietin vaan, että oikeesti, jos on tyyli jossain niinku kylässä, niin miten ihmiset ajattelee, kun sä vaan huuat siellä yksinäs jotain, hei, ostin porkkanoita, silleen, come on! Niin kun mulle tulee joistakin hajuista niin mieleen jotain aikoja, niin esimerkiksi kun on semmoisia tosi kirpeitä mandariineja, ne tuoksuu semmoiselle jännälle. Niin kun mä yksi joulu söin ihan sikana niitä, niin aina jos joku kuorii niinku semmoista mandariinia, niin mulle tulee mieleen joulu. Siis niinku mandariineista ei oo normaalia. Älkää oikeesti sanoko, että mä oon ainut. Siis mulla on niinku tosi usein käynyt näin. Siis mulla tulee tietyistä tuoksusta mieleen tiettyjä aikoja, vaikka ne ei liittyisi mitenkään siihen. Niinku esimerkiksi ihan normaali, että joku kaneli, omena, kurpitsa liittyy syksyyn, mutta siis oikeesti mandariinit jouluun. Ei oo normaalia. Niin oikeesti, onks kellään muulla tämmöstä samanlaista? Oli ihan sikakiva päivä oikeesti. On nyt ruvennut tottuun tohon, että miten homma toimii. Ja voin niinku ruveta oma-aloitteisesti tekemään niinku juttuja. Niin tuntuu, että aika menee ihan sika paljon nopeammin. Siis tänään oli sen verran paljon asiakkaita, ettei jäänyt semmoisia tyhjiä pätkiä hetkiä sinne, niin silleen, että oli koko ajan jotain semmoista, mitä tehdä. Lähdettiin istumaan. Joo, ollaan menossa keskustaan. Me nähdään mun äitiä siellä ja käydään varmaan jossain syömässä tai kahvissa. Käydään kahvissa kyllä. Kahvilla ja tälleen näin, että nukuttiin tähän asti tyyli about. Kello oli 1:30 kun herättiin. Aktiiviset nuoret. Pitää käyttää hyväkseen kaikki lomapäivät. Niin ei varmaan ihmeitä, varmaan kuvaillaan sit siitä kun ollaan kahvilla tai... Ollaan nyt täällä Hesperien puistossa. Kattokaa oikeesti, täällä on ihanan väristä. Käytiin Saaran kanssa kuvailemassa tuolla semmosia hirveän artseja kuvia, mentiin tonne koiranpaskojen sekaan makaamaan, mutta hienoja kuvia kaikki kuvien tähden. Niin käytiin siinä, niin näkee sitten meidän Instasta. Tai molempien Instasta sitten. Myös Viitissä päästiin tänne, siis mun äitillä oli silleen, että niin sillä oli kokous tässä, niin se sai sitten täältä 9-kerroksesta Viitistä tosissaan huone ja käytiin tossa kylvyssä äsken Saaran kanssa, koska miksei parasta vähän tästä.